Hei ja tervetuloa kuuntelemaan OK nää oululainen podcastia. Podcastin aiheena on kuulla erilaisia tarinoita ja henkilöitä Oulun-alueelta ja sen ympäriltä. Juontajana kaikissa jaksoissa toimii Mika Värttiö. Kuuntele, nauti ja inspiroidu. Eli aloitetaan. Ketä te olette? No niin, mä olen tosiaan Ilona ja mä olen ensimmäisen kuukauden, 2 kuukautta Oulun Cosplayn puheenjohtaja. Hei, mä oon Kaisa. Mä oon tavallinen janttari ja cosplay-harrastaja vuodesta 2008, niin mä oon tässä samassa yhdistyksessä, että Matsukon nimissä tapahtumassa, joka on oululainen tapahtuma, jossa on japanilaisesta populaarikulttuurista erilaisia ohjelmaa. Paljonko Ilona on, koska siellä aloitit cosplay? Joo, eli mä oon itse aloittanut cosplayn siinä, nyt on aina tämä, että kumpi se oli, mutta 2006 tai 2007 on ensimmäistä kertaa ollut Jyväskylässä Animeconissa, joka on järjestetty siis jossain niin kuin yliopistokampuksella. Ja tämä on ollut siis tosiaan sitä alkuaikaa, kun cosplay on ollut vielä aika vieras sana. Mä oon itse ollut samassa tapahtumassa aikanaan, mutta mä en silloin vielä, se ei ollut mun ensimmäinen cosplay-tapahtuma siellä sitten, että se oli ensimmäinen tapahtuma kanssa. Ja se oli just se kampusalue ja siellä itse näin ensimmäistä kertaa cosplayta. No miten te olette niin kuin toisenne törmännyt? Oliko se täällä Oulussa vasta vai oliko se siellä aikaisemmin jo? No joo, siis mä luulen, että no ainakin virallisesti on Kaisan kanssa tavattu sitten niin kuin Oulun Cosplay ry:n jutuissa, kun mä oon itse liittynyt sitten 2017. Et siinä on ollut aika pitkä aika ennen kuin on niin kuin ensin pööpöily itse vaan pelkkänä kävijänä ja sitten siitä on alkanut vähän niin kuin se matka siihen, kun on alkanut niin kuin osallistumaan siihen tekemiseen. Koska sitten 2018 itse asiassa mä oon osallistunut sitten ensimmäistä kertaa ihan niin kuin konin rakentamiseen vänkärinä, kun mä lähdin tähän Studio Korpikelan järjestämään kummakoniin. Eli siis kyllä siinäkin on sitten. Vau, mulla menee kaikki mahdolliset päivämäärät ja kuukaudet ja vuodet menee ihan jo sössöksi, mutta itsellä konin järjestämisessä taas se on siis varmaan joskus 2012 vähintään anime-seminaari Oulussa on niin kuin ollut jotakin järkkäämässä. Mä oon ehkä sitä ennen Kemin mangapäivillä. Kemin mangapäivä tosiaan anime-harrastajille aika semmoinen legendaarinen, että osa tuli jopa etelästä Kemiin mangapäiville. Niin siellä mä oon jotakin ohjelmaa ehkä järkännyt ja ollut mahdollisesti esiintymässä. Mulla menee niin, mä en uskalla sanoa vuosia, koska tällä hetkellä ei irtoa. Olisi varmaan pitänyt tehdä semmoinen oma historiikki tässä vielä. Kirjoiteekaan. Niin. Joo. Mutta eikö Kemissä ole vieläkin ole kumminkin tapahtuma, kun ajatellaan näin pohjoismaisesti? Mutta Rovaniemellä ei tai jollain. Rovaniemellä on itse asiassa tullut semmoinen kuin Terukon. Siinä on tullut tällainen tapahtuma, se on aika tuore. Se on ollut, olisiko se järjestetty Northern Lights Anime Party oli joku, olisiko se sitä edeltävä. Ja sen järjestäjät on alkanut tehdä Terukonia, joka pitäisi järjestyä. Että sinne on herännyt harrastusta enemmän. Ja Kemissäkin oli tauko, useampien vuosien tauko. Tässä on kaikki koronat ja kaikki muutkin ollut välissä, totta kai sekin on vaikuttanut. Mutta siellä on nyt aktiivisesti on tulossa taas uutta tapahtumaa. Eli Kemin mangapäivät elää ja on olemassa edelleenkin. Se on mahtava. Jonkun mainoksen näin tuossa, että eikö se ollut tässä pari viikkoa sitten? Joo, se on aika vasta ollut. Joo. Mutta joo, mä kyllä muistan myös niin kuin Kitakonin ollut silloin joskus varmaan 2010 varmaan niin kuin käynyt joskus katsomassa, että ei vitsi niin kuin tunnin matkan päässä on niin kuin koni, koska tämä on vielä sitä aikaa, kun Oulussa ei niinkään niitä tapahtumia ollut, niin se on ollut sitten joko etelän puolelle tai sitten tuo Kitakon, että siellä on pari kertaa silloin käynyt ja sitten siinä onko se sitten 12 vuonna, kun on sitten tullut tätä taukoa, niin. Oletteko te ollut muuten, tuli mieleen, että kyllä Matsukonilla oli nyt joku vuotisjuhlat nyt? Ei ole meidän yhdistys, niin sillä on vuosijuhla. Meidän tapahtumalla ei ole vielä, mutta tuli viime vuonna, eli siis edeltävä hyvä kun mä mietin. Viime vuonna järjestetyssä tapahtumassa oli vähän niin kuin semmoinen synttäriteema, sen takia kun meidän yhdistys
täytti vuosia, mutta Joo. vielä Matsukonin vuosipäivä on vielä vähän aikaa, ei sen kovin montaa vuotta. Mutta taas tämä korona on syönyt sitä aikaa jännittävästi, että yhdistys on ollut pitempään kuin itse tapahtuma. Ja voi olla, että itse olen Matsukonissa ollut mukana ehkä aktiivisesti nyt 3 vuotta. Mä oon ollut siellä jossakin välissä jonkun verran niin kuin hommissa, mutta tällä hetkellä minun pesti on siellä cosplay vastaava. Eli minä järjestän cosplay-kilpailut tapahtumaan ja vastaan cosplay-ohjelmasta ylipäätään. Onko käynyt mitään noloja hommiakin noissa tapahtumahommissa, että on sillä, että Olisikohan joku hyvä semmoinen esimerkki, mitä olisi vaikka, että jos joku muu järjestäisi, että mitä kannattaa ottaa huomioon, että ei tule niinku backupina sitten illalla, että ai niin joo. Ehkä ainakin se, että ilman paikalle, se on varmasti aika tärkeää. En tiedä, siis toisaalta näissä vapaaehtoisesti järjestävissä tapahtumissa pystyy aika pienellä kynnyksellä lähteä tekemään erilaisia asioita. Ja meilläkin on esimerkiksi semmoisia, tällä hetkellä mä yritän värvätä itselleni cosplay-kisälliä, eli semmoista, joka tulisi vähän niin kuin minun niin kuin alaisuuteen, että pääsisi tekemään niitä cosplay-hommia niin, että joku, joka tietää, mitä se tekee, niin pystyy niin kuin näyttämään ja saa vaikka sitä vastuuta ja pestejä semmoisia pienemmissä määrin. Eli että vähän niin kuin kenenkään vastaavan tai tämmöisen ohjelmantekijän tai muun ei tarvitse niin kuin ikuisesti tehdä sitä samaa duunia, vaan ne pistää sitä vähän niin kuin nuoremmalle tai vaikka vanhemmalle sukupolville eteenpäin, että me saadaan lisää tekijöitä ja lisää, jos kävijöissäkin voi olla joku semmoinen, että hei, vähän on siistiä olla hommissa. Vänkäröinti on toinen, mutta mä en vielä kehitä sitä, niin sitä noloa. Se tulee varmaan kohta, mutta mä en ole vielä keksinyt. Onko sulla mitään mielenkiintoista? Niin, tuli vaan tuosta vastaavuudesta mieleen, että kun se on tosiaan vähän semmoinen, että voi niin kuin eka ajatus olla vähän se, että voi ei, onko tämä ihan hirveä homma, että ei musta ole tähän ja niin kuin vänkäröinti on kuitenkin semmoista paljon, koska ne on vaan niin kuin kirjaimellisesti apukäsiä siellä, mitkä on siis erittäin arvokkaita. Me ollaan aina, jokainen tapahtuma on varmasti erittäin kiitollinen jokaisesta vänkäristä, minkä ne sinne saa, oli ne siellä niin kuin tunnin tai 8 tuntia, mutta että niin, tosiaan niin kuin tapahtumaa, muistilistaa jotenkin semmoista ajatella, niin mikähän nyt olisi sitten? Se on se paikalle tulo on tietenkin se niin kuin ykkösprioriteetti, että se näin niin kuin kaikella rakkaudella niin kuin vapaaehtoistyössä varmaan ihan missä tahansa alueella, niin on vähän semmoinen pieni kirous se, että monesti löytyy enemmän lähtiöitä teoriassa kuin sitten käytännössä. Että aina käy valitettavasti niin, että ihmisiä tippuu matkan varrella johtuen siitä, että tämä on vapaaehtoista ja sitten ihmisillä elämäntilanteet muuttuu sun muuta, niin se ehkä niin kuin kärsivällisyys on tietenkin ainakin semmoinen, varsinkin sieltä pääjärjestäjältä ja muultakin komitealta semmoinen, niin kuin, mikä vaatii, että ymmärtää sen, että elämä on vähän mitä on ja sitten on tavallaan sopeutuvainen niihin muutoksiin, että ehkä se olisi semmoinen niin kuin tärkeä ominaisuus, mitä voisi niin kuin konijärjestäjältä vaatia, mutta että ehkä niin kuin sitten ihan käytännön asioita, niin olisiko sulla jotain vielä? Mulla tulee ainakin yksi mieleen, kun itsekin on tapahtumia järjestänyt, että ensimmäinen tärkein asia, että tule paikalle. Ja toinen on se, että jos et tule, niin ilmoita siitä. Että se on tosi ikävä, että siellä hengailla ja odotellaan 15 minuuttia. Eihän sitä tiedä vaikka linja-autoon tai joku tämmöinen sattunut. Niin. Mutta sitten kun tulisi vain viesti, että en tule, selvä homma, ei odoteta ja aletaan hommiin. On, ja siis meilläkin se, että koska se on vapaaehtoista, niin se pitää tehdä niillä omilla voimavaroilla. Eli se, että meilläkin on siis ihan ymmärrettävää, että se on tosi ikävää, että meilläkin on vaikka, että jos joku ei koskaan ilmoita, että vaan katoaa. Että sitten niin kuin näin modernisti, miten nuoret sanoo, että ghostaa sitten vaan, eikä koskaan sitten ilmoita, että hei, mulla muuten paloo kaikki, mulla tuli burnis ja mä en pystynyt. Niin se, että se on ihan ok myöskin sanoa, että hei, että mulla on voimavarat vähissä, että musta tuntuu, että mä en pysty tekemään tätä pestiä. Mulla on itsellä ollut semmoinen hetki kanssa, milloin mä oon yhdessä vastaavuudessa ollut ja mä olisin, että joo, nyt ei taida riittää lusikat. Ja mulla oli siis vastaava kaveri, mä tekin 200, jos oli että hei, tosi kiva kun sanoit,
Ja sitten elämä sai hallintaan sen jälkeen ja on sitten vuosia myöhemmin mennyt takaisin, oli Matsukonissa kanssa. Eli on ok myöskin sanoa, että hei, mä en sittenkään pysty. Se on helpompi kuin se, että semmoinen, että... Tässä on mukavampi järjestäjälle oikeasti. Ehdottomasti. Se järjestäjä tietää, että okei, meillä tippuu yksi rengas pois. Mutta se tietää, eikä oota sitä rengasta. Näinpä. Ja vapaaehtoistyössä, niin sehän on meidän samaa mieltä, että me ikinä muutamassa järjestössä, niin vaikea on saada niin kuin nuorelle, että kyllä minäkin innolla, että ota vain vastuuta tuosta ja tästä. Mutta kun ei haluta vastuuta, se on vähän... En tiedä, miten te olette tehnyt tämän homman, mutta on vaikeaa tänä päivänä. Mä oon ehkä, että mä itse kanssa pärmään vähän niin kuin omia tuttuja. Mulla on kaveripirkkukaan jo turvassa. Että mä periaatteessa, koska mä pidän huolta esimerkiksi cosplay-kisaajista, joilla on tosi hankalia pukuja. Tai sitten mun pitää olla tietyssä aikataulussa se lauantai-päivä esimerkiksi Matsukonissa. Mulle on tosi semmoinen intensiivinen, että mä oon aika kuollut sen jälkeen, mutta mä yleensä otan sinne porukkaa justiinsa tutuista ja semmoista, että mulla on se sisäpiiri on niinku kasassa ja sitten mä pystyn ottaa siihen niinku kaveriksi semmoisia, jotka ei ole välttämättä tehnyt niin paljon, eli että niitä ei tarvitse niinku ottaa sitä kaikista raskainta taakkaa vielä, ne voi vaikka sen vuoden opetella ja sitten seuraavana vuonna, että hei, musta oli kivaa pitää huolta vaikka näistä kisaajista, että saanko mä tehdä sitä niinku ensi vuonna tai... Hei, mä haluan olla vaan mamma. Vau, täällä on näitä termejä ja pestiäkin on monennäköisiä, että näissä kestä aikansa avata. Ihan mielenkiinnosta, niin Ilonalla, että mistä teillä niin kuin, aika ensimmäisenä, että se lähti se innostus siihen cosplayaamiseen, että tämä on se minun juttu, tätä minä tehdään. No joo, ehkä se on vähän niin kuin, musta tuntuu, että varmaan pätee kaikkiin harrastuksiin on vähän se, että ehkä ne lähtee vähän vahingossa, että kun tosiaan mun tää koko cosplay ja niinku ihan anime-historia ja kaikki tämmöinen fanitus alkoi sieltä niinku yläasteelta, kun meidän luokalle tuli siis tämmöinen anime-fani ja hän kuunteli kaikkea japanilaista popmusiikkia ja kaiken näköistä, niin hänen kanssaan mä sitten niinku innostuin sitten ja lähdin seuraavana vuonna tähän niin kuin animekoniin ja tämä oli siis kaikki mulle ihan uutta, mutta kai se oli sitten jonkun sortin tämmöinen rakkausta ensisilmäyksellä tyyppinen, että jotenkin vaan niin kuin se vei saman tien mukanaan ja sitten ehkä siinä itselle henkilökohtaisesti, vaikka niin kuin cosplayissa ylipäänsä on viehättää juurikin se, niin kuin, että voi ottaa jonkun hahmon ja ottaa sen niin kuin omakseen siinä mielessä, että cosplay-aiheahan on myös tosi erilaisia, että jotkut rakastaa sitä puvun rakentamisaspektia, että ne haluaa niin kuin ommella alusta alkaen tehdä kaavat itse ja tehdä sen niin kuin monimutkaisen tai yksinkertaisemman niin kuin kokonaisuuden ja sitten jotkut rakentaa niitä haarniskoja ja rakastaa niitä isoja miekkoja tai niin kuin pikkuaseita tai mitä ikinä sillä hahmolla nyt sattuu olemaankaan. Tai vaikka nykyään varsinkin näkee, totta kai näin niin kuin somemaailmassa laajentuu se, niin että sitten jotkut rakentaa semmoisia tosi monimutkaisia, en mä tiedä, jouluvaloista tekevät jotkut dramaattiset robottisilmät ja niin kuin, että siinä on tosi monenlaista, mistä voi niin kuin tykästyä. Ja sitten on niitä, kuten vaikka minä esimerkiksi, joka niin kuin, tykkään siitä vähän niin kuin näyttelyaspektista, koska siis en mä tiedä, harrastus kuin harrastus, niin sen voi ottaa niin vakavasti tai rennosti kuin itse haluaa, että ehkä sitten niin kuin, että sitten, että siis nyt tosiaan ehkä mennään vähän taaksepäin, että kun cosplayhan on, jos se on nykyään vähän tutumpi termi ihmiselle, niin ehkä se, ja miten sitä on ehkä niin kuin mediassa yleensäkin kuvattu, niin siellähän on aina se lause, että ihmiset rakentaa itse omat pukunsa, mikä on siis totta, mutta se, että se ei aina tarkoita sitä, että sä rakennat kaavoista lähtien sen alusta asti itse, vaan se voi olla myös, niin kuin mulla esimerkiksi, taas helppo ottaa esimerkiksi itse, niin se on tosi paljon niin kuin kirppareilta
rakennettua kamaa, että okei, tässä on tämmöinen sopiva elementti, tämä sopii niin kuin täydellisesti, tai sitten sitä voi muokata omaan haluunsa. Ja sitten on totta kai myös, koska elämme kapitalistisessa yhteiskunnassa, niin myös niin kuin pukujen ostaminen on myös mahdollista. Että jotkut haluaa vaan niin kuin olla se hahmo, eikä niinkään välitä siitä niin kuin tekoprosessista, vaan haluaa vaan, tässä on tälle hahmolle sopiva asu, minä ostan sen näin, tai pyydän, että joku muu tekee sen mulle, ja sitten hän saa vaan laittaa sen päälle ja nyt olla se hahmo. Ja sitten jotkut rakastaa just nimenomaan sitä rakentamisprosessia. Niin ehkä niin, juurikin tässä laajuudessaan se on niin viehättävää, että, ja se on myös aivan äärimmäisen monipuolista, että sä voit olla sitten se sun lempi Taru Sormusten herrahahmo tai mekka-robotti, mikä se nyt sitten ikinä onkaan, että siinä on se itse ilmaisunvapaus on niin suuri. Siinä kai se on se tärkein elementti, että miksi itse siihen on niin kovasti jäänyt mukaan. Ja sitten totta kai niin kuin tapahtumien kautta kaikki, niin kuin, musta tuntuu, että mun nykyiset kaverisuhteet on kaikki nimenomaan niin kuin cosplay ja konin kautta tulleet. Että kyllähän se niin kuin on tehnyt merkkinsä ihan selkeästi. Niin. Voin ihan hienosti sanottu ja voin ihan yhtyä tuohon kaikkeen yllä olevaan. Ja siis just tässä yhteisö ja tämmöinen on yksi ehkä semmoinen, mikä silloin alkujaan, että vähän niin kuin myöskin sitä tuttava piiri kasvoi tai niin kuin sen kautta saattoi olla ne tutut vaikka, että on paljon vaikka niin kuin online ihan tällainen niin kuin, että on ollut niin kuin netissä vaikka kavereita, jotka on kiinnostunut cosplaysta, mutta on asunut toisella puolella Suomea. Niin ne tapahtumat ja niissä niin on saattanut olla se paikka, missä pystyt kohtaamaan ne. Ja sitten kun se on se tapahtuma odottaa, niin sitten se, niin kuin se into, kun sä teet sitä pukua sitä tapahtumaa kohti, niin totta kai se on silloin menneessä ollut, että totta kai sitä on niin monennäköistä. Ehkä se on muuttunut tällä hetkellä, nykyään mä en ehkä jaksa välttämättä tehdä yhtä tapahtumaa kohti yhtä uutta asua, vaan se on sitten muuttunut, koska on silleen aikuistunut ja tätä historiaa alkaa olla tässä niin kuin kossaamisessa aika pitkälle. Mulla on itsellä vaimo innostunut kanssa cosplaymästä. Hän on siis asunut Suomessa vasta nyt 4 vuotta, niin on saanut sen kautta ehkä uutta kipinää sitten myös itsekin cosplayaamiseen. Mä itse teen sillä omalla tavalla, mutta hän tykkää esimerkiksi driftata. Uffi on aivan loistava, koska Uffi tuli Ouluun. Nyt voi sieltä hankkia kaikkia kossijuttuja, koska ne on ihanasti järjestänyt kaikki kauluspajat ja karvaa nahkatakit sinne niin kuin kauniiseen järjestykseen, että kun sä oikeasti etit sitä yhtä tiettyä asiaa, niin sä saat löytää se jopa Uffilta. Eikä se, että sä käyt 5 eri jotakin kirpputoria läpi ja sitten sä oot silleen, että no niin epälöytynyt. Kokeilenpa ensi kuussa uudestaan, että näitäkin hetkiä voi olla. Oletteko te molemmat enemmän, niin kuin, että kirppiksiltä tehdään semmoisia löytöjä ja sitten niitä yhdistellä? Että ei yhtään osteta niin kuin valmista pakettia. Mä itse aika lailla, mä tykkään kaapottaa, mä oon vaatetusompelija, mä tykkään kaapottaa ja tehdä itse, mutta mä oon ehkä nyt oppinut vuosien varrella höllentämään sitä, niin kuin sitä otetta, että voi että jumalauta Kaisa, ei kaikkia tarvi aina tehdä, että jos mä teen tapahtumaa, niin mä myöskin käytiin yhdessä tapahtumassa, mä lainasin justiinsa Ilonalta takkia ja sitten mä löysin sopivat housut, että nyt mä veen rennosti, eli että aina ei tarvitse suorittaa ja tehdä sillä tietyllä, haen lampaat ja keriin villat ja semmoista niin kuin aivan siitä mikrotasolta lähtien, että kaikkea ei tarvitse aina tehdä. Jos on kisa-asu ja jos on semmoinen halu tehdä ja luoda, niin se on aivan täysin fine. Mutta ei tarvi aina. Se on ehkä mulla itsellä se kehitys. Mä tykkään siitä prosessista tehdä myöskin alusta lähtien. Se on tosi stressaavaa, mutta se on kanssa kivaa ja tosi inspiroivaa. Mutta minä voin yhtyä tuohon, että varmaan mahtavaa nähdä, niin kuin teillä on yhteisö, niin kuin Miiki liittynyt muutamaan Discord-ryhmään ja esimerkiksi tuo Matsukoni, että kaikilla on joku kissa kuvana tai joku, että minkä näköisiä ihmisiä sitten siellä tapahtumassa ja sitten no hei, mieleen se. Minusta mahtavaa, niin semmoinen pikku jännitys, että pelotte, niin kuin, kun ei voi mitenkään tietää, minkälainen ihminen on niin vastassa. No miten teillä suosikkipuku? Tuleeko sulla heti joku mieleen? Niitä on ehtinyt kieltämättä kertyä, että vaikka minäkin olen semmoinen aika ruohonjuuritason kossaaja, että vaikka sitä on tullut harrastettua, niin
se on ollut niin semmoista, että kyllähän noita niin kuin lempisarjoja toki on, että mikä olisi vaikka semmoinen sarja, mistä olisi tehnyt vaikka useamman. Heti just niin kuin. No niin, jos ei tule mieleen, mutta se välistä kaavota. Mä itse siis kaavoitin, mulla oli ihanaa tehdä siis JoJo's Bizarre Adventure niin sarjasta, siis ton Hikasikata Josuken takiin. Sillä on semmoinen sydämenmallinen semmoinen rinta-aukko siinä takissa, niin se on ehkä tällä hetkellä yksi semmoisia mun itse suosikkipukuja. Mä tein itse asiassa sen vaimolle, mutta mä oon itse myöskin pistänyt sitä. Mä oon vielä itse pitänyt sitä päällä konissa, mutta sekin on semmoinen kätevä. Siinä oli ihana yksityiskohta ja se on ehkä tällä hetkellä. Toinen on semmoinen kuin Shara, semmoista Factory-pelistä, joka on DS-peli, jota kukaan varmasti edes tiedä. Mutta siinä oli ihania materiaalia, se oli villaa ja mä kudoin semmoisen niin kuin topin. Siitä on 2015 ehkä valmistunut. Se on tosi vanha puku, mutta se on edelleenkin rakas puku. Eli 2 semmoista omaa suosikkia. No nyt tosiaan tulikin mieleen tuosta, että semmoinen niin kuin kestosuosikki, mikä itsellä on, että jos ei niin kuin muuta vaikka keksi tai ei jaksa tehdä tai ei tehdä jotain uutta pukua alkaa rakentamaan, niin Nana-sarjasta, siis tämä toinen päähenkilö, eli Nana Osaki, joka on siis tämmöinen punk-prinsessa, niin se on semmoinen, minkä tyyli siis itsessäänkin on myös vaikuttanut silloin teini-iässä, koska silloin sitä sarjaa alkanut lukemaan ja seuraamaan, niin se on semmoinen kestosuosikki, mitä on helppo niin kuin lähteä omasta kaapista vaan rakentamaan silleen helposti, että no tässä on tämmöiset sopivat elementit ja sitten on vaan se sama perukki ja meikki, niin se on semmoinen ainakin, mikä varmaan kestää niin kauan, kun tätä harrastaa. Niin. Se on varma toiminen. Onko se minkä tyylinen sitten? No se on tosiaan, että kun se on tämmöinen 2000-alun niin kuin punk-estetiikka ja tosi paljon niin kuin tämmöistä Vivienne Westwood-muotia, jossa on siis paljon korsettia ja skottiruutua ja niin mikähän nyt olisi semmoinen. No siis helpoimmillaanhan se on vaan semmoinen, että on mustat nahkasaappaat ja sitten perukki on semmoinen musta, aika simppeli, vähän bob-tyyppinen leikkaus ja sitten mitähän sitten, no paljon mustaa ja punaista, se on ainakin semmoinen niin kuin pääelementti. Ja sitten tosiaan sitä skottiruutua ja niittivöitä ja rannekkeita ja niin kuin hyvin semmoinen perinteinen punk-rock-tyyppi, mitä voisi ajatella. Miten kilpailuhommat? Onko kokemusta? On. Mä oon esityskilpailu aikanaan, silloin alkuaikoina. Mä oon ollut VCS-karsinnon, se on World Cosplay Championship, semmoinen kisa, mikä aikanaan vei Nagoyaan, Japaniin. Mä oon käynyt siellä 2015. Mulla on sen jälkeen on vähän hiljaisempi tämmöinen kisaamishistoria itsellä, mutta mä oon käynyt myös SM Suomen mestaruuskarsinnoissa, niin kuin sooloesityksellä. Pelkästään pukuukin saanut, mutta mulla on yleensä ollut jonkunnäköinen esitys siinä mukana, koska se on ollut itselle ehkä se juttu, että ilman sitä en ole vielä kauheasti inspiroitunut tämmöistä pelkästään puusta, mutta tällä hetkellä mä sitä järjestän sitten niitä pukukisoja. No joo, ehkä itsellä on muutama semmoinen pieni pukukisa-tyyppinen ollut, että se ei ole ollut, että ehkä itselle se niin kuin, tosiaan kun niitä pukuja ei ole hirveästi tullut niin kuin rakennettua itse, niin se on myös semmoinen kriteeri, mikä totta kai pukukisassa on vähän, että voiko sinne mennä niin kuin puoliksi tehdyssä, mutta se on sitten eri asia, että menestyykö siinä. Mutta kieltämättä toisaalta itse ei ole mennyt sinne lavalle sen voiton takia, vaan lähinnä siksi, että pääsee lavalle, koska se on niin kuin kivaa ja senkin takia niin kuin Oulun Cosplay ry:ssäkin on kiva olla, koska me ollaan tehty paljon lava-esityksiä, niin ehkä niin kuin pukukisailu oli siinä vaiheessa semmoinen alkulämmittely, että pääsee lavalle. Joo, se on tosi, että tuo kilpailu, niin ei mullakaan niin sinänsä joku kilpailu kiinnosta ollenkaan. Että ei siellä kaikkien juttu ole
Miten kilpailusta muuten, niin kun Suomessa näin ajatellaan, niin onko se taso noussut näin hurjasti vai mitä olette mieltä itse, kun pitkään tätä hommaa katsonut sivusta? Mä korjaan eka oman typot World Cosplay Summit, ei Championship, mutta ihana tämmöinen. Siis Suomi on kansainvälisesti arvostettu, siis meidän käsityötaidosta. Meillä on aivan mielettömiä siis puvuntekijöitä. Aikanaan on semmoinen ompelutaito on semmoinen, mistä on palkittu. Jopa täällä Japanissa ja muista muuallakin on. Ja viime kesänä taisi yksi suomalainen sijoittui tämmöisessä kuin NCC, mikä on niin kuin Ruotsissa järjestettävä kisa. Eli se on niin kuin sanotaan, että meillä on niin kuin semmoinen hyvin semmoisia niin kuin ahkeria, älyttömän niin kuin pikkutarkkoja ja aivan mielettömiä puvuntekijöitä Suomessa ja siis ympäri Suomen. Ja semmoisia, jotka niin kuin, ne käyttää paljon aikaa ja panostaa. Ja just tämmöistä syystä on ihanaa, että meillä on nyt esimerkiksi Oulussa on nyt arvokisa, jonne pystyy myöskin ehkä pohjoisesta niin kuin harrastajat lähtemään. Ja sitten sieltä lähtee kisaa ja lähtee tuonne Itävaltaan edustamaan. Meillä on yksi edustaja käynyt siellä nyt ja meillä on tänään seuraavassa Matsukonissa lähtee sitten seuraava. Ja haku on päällä, hakekaa, kiitos. Tosi kerkeä. Tuli mieleen tuossa, niin tämä kirjasto niin on tosi mahtavaa, että niin kuin, täällä on niin kuin 3D-kopiokone käytössä kaikille. Jos tarvii jotakin miekkoja tai tämmöisiä, niin se on mahdollista. Sepä on. Mutta joissakin kisoissa voi olla se, että se pitää se tietty 3D, niin kun se malli pitää mallintaa itse. Että kaikissa kisoissa ei voi käyttää valmista mallia. Eli esimerkiksi siitä on hyvin tarkkoja, mutta riippuu totta kai kisasta. Että se, että jos olet jotakin semmoisia kupoleita tehnyt, jos on vaikka meet johonkin vähän keveämpään kisaan, se voi olla, että ne on sitten niin tarkkoja sellaista asioista. Mutta se on ihana, että meillä on, koska tämä menee joskus välineurheiluksi tämä cosplay. Joo, siis varmaan voidaan taas helposti syyttää tätä niin kuin somemaailmaa, että sielläkinhän on ollut puhe siitä, että miten niinkin ihanaa kun on ja laajasti voi nähdä, että miten cosplayta harrastetaan niin kuin ympäri maailmaa, niin kyllä se myös niin kuin on alkanut pikkuhiljaa nostaa niin kuin paineita siihen. Ihan samalla tavalla kuin joku fitnessmalli nostaa paineita niin kuin naisten ulkonäköpaineista, niin se on ihan samalla tavalla tullut sitten niin kuin cosplay-maailmaan, että se on niin kuin valitettava puoli, mutta ehkä jos ihmiset tiedostaa sen, niin se voi sitten itse tehdä tietoisen päätöksen siitä, että kuinka paljon siihen haluaa käyttää aikaa ja rahaa, koska ei tämä myöskään mikään halpa harrastus ole. Voi käydä helposti hyvin kalliiksi, varsinkin jos ostat sen valmiin vuvun joltain, joka tekee sulle sen mittatilaustyönä, niin käy kalliiksi. Joo. Eikä ole halpaa myöskään tehdä itse. Niin, tuli mieleen tuossa 3D-mallihommasta, niin mitä tarkoitat niin kuin sillä rajalla, että eikö se saa olla niin kuin täysi kopio vai mikä siis siinä on? Siis sun pitää itse mallintaa. Ainakin se, että mä oon ekspertti ainoastaan niin kuin tässä niin kuin omassa kisassa, mitä mä järjestän, mutta olen huomannut myöskin etelässä on esimerkiksi tämmöisiä niin kuin muita kisoja, missä ainakin jos on arvokisa, niin semmoinen kisa, millä sä menet maailmalle, niin se on tosi tarkat speksit. Mutta jos on Suomen sisäisiä jotakin pienempiä kisoja, niin voi olla löyhempiä. Eli se, että sen kannattaa lukea hyvin, jos lähdet vaikka kisaamaan, että mitä siellä vaaditaan. Että toisaalta edelleenkin se, että jos sä ryöstät mummon takista ne napit ja maalaat ne, niin se on ihan niin kuin ok. Mutta se, että 3D, että jos sä printtailet vaikka propin, joka on joku muu tehnyt, eli joku toinen on tehnyt ja mallintanut sen puolet sun työstä. Totta kai se ei ole, että sä millään saa pelkästään printtaamalla valmistaa proppia, se nyt on ihan päiväselvä. Mutta siitä on tarkkaa, sillä on aika. Miten sitä voi jäädä kiinni, että mikä se on se keino? Niin kuin ihan näin niin kuin sivusta katsoen, että niin kuin tässä olisi 2 lasikulhoa. Niin. Sanotaanko, että ainakin näissä niin sanotusti vakavammissa kisoissa sä joudut tekemään esimerkiksi jonkunnäköistä niin kuin, mahdollisesti portfoliota siitä sun niin kuin työstämisestä. Siinä on totta kai se, niin kuin se tämmöinen tietty luottamus, koska piirit on pienet. Eli että sä et niin kuin cheattaa sitä pukua, että periaatteessa eihän kukaan voi valvoa ja pistää kameraa sun kattoon, että okei, että sun
joku muu ei kaavoittanut vaikka sulle sitä sun pukua, mitä sä oot tehnyt, tai joku muu ei maalannut sun proppeja. Ja ne on sitten, se on hankala, se on vähän semmoinen harmaa alue ehkä. Onko ollut Suomessa semmoisia, että on mennyt niinku finaaliin ja sitten sille finaalissa diskaus? Ei ainakaan omassa tiedossa. Onko sulla mitään? Ei kyllä tule mieleen mitään tuommoista, että ehkä sitten, voin toki ymmärtää, että sitten joskus semmoista on kuullut, että sitten kun joku kisaaja voittaa jonkun, niin sittenhän ei välttämättä sieltä yleisöstä sitten näe, että ei tietenkään ole nähnyt sen ihmisen portfoliota, niin sitten voi vaan niin kuin olla silleen, että no, mikä se oli se joku video, mikä oli siis, joku oli tehnyt siis, muistaakseni juuri Taru Sormusten herrasta tämän niin kuin Galadriel haltijan puvun, joka on siis käytännössä semmoinen pitkä valkoinen mekko. Ja sitten siitä se oli voittanut kisan ja ihmiset oli ollut vaan silleen, no mutta kun se on vaan valkoinen mekko, mutta sitten ne ei ollut nähnyt sitä kaikkea yksityiskohtaista niin kuin helmien kirjontaa ja mitä kaikkea hirveitä yksityiskohtia siinä oli. Ja se oli sitten niin kuin paljon isompi prosessi, miltä se sitten niin kuin lopputulos näytti. Että semmoista mä oon kuullut, mutta en tiedä, että onko käynyt sitten niin kuin, onko joku huijannut itsensä ja sitten palannut siitä. Niin että jos niin kuin kuvat lähetetään ja se onkin erilainen, niin siinä voi niin kuin... Mahdollisesti, että sitä on jotakin tiettyjä keinoja niin kuin sitä jotenkin valvoa, mutta siinä on se luottamusasia kanssa, että sitten, että ei mennä. Toki se, että ja sitten semmoista niin kuin ei-kisapuvuussa ja muissa, niin se on ihan ok, että isä maalasi ja mummo ompeli, että se on niin kuin aivan sallittua sitten. Mutta kisaamisessa on vähän, siinä on pieniä ryppyjä otsassa sen puolesta, että tehdään kunnolla. Mikä on paras cosplay-vitsi? Oi ei. Cosplay ilman tuskaa on teeskentelyä. Joo, se on kyllä vitsi, koska kun sä et mene tarpeeksi vanhaksi, niin sä vältät kaikkea sitä tuskaa, koska sä et enää jaksa. Sä oot liian vanha sille tuskalle enää. Ei enää. Onko murresanoja tai semmoisia, niinku, tietäisin, niinku, siis mama esimerkiksi, niin mitä, heitä muutama. Ai tämmöisiä niin kuin cosplay-slangia. Joo. Nämä cosplay-mammat. Tähän te kaikkia olisi. Mitä on cosplay-mamma? Cosplay-mamma on niin kuin, periaatteessa cosplay-vapaaehtoinen, cosplay-työntekijä. On jossakin tapahtumissa Desukonissa on cosplay-kuutit, että eri tapahtumilla voi olla omaa sitten slanginsa. Ja mitähän muita? Joku sanoo, että pitäisi olla joku tämmöinen murmeli tai joku. Kossaaja, se on jo semmoinen niin kuin siitä cosplay-sanasta, joka siis alun perin lähtee sieltä englannin kielestä costume play, ja sekinhän, eli cosplay-sana itsessäänkin on jo tavallaan semmoinen murresana tavallaan, mutta ehkä se on vaan semmoinen niin kuin valtakunnalle, tai siis niin, ympäri maailmalle, mutta siis kossaaja, ihminen, joka harrastaa cosplayta, proppi, joka siis tulee, no se tulee vaan englanninkielestä prop, joka on siis niin lavaste tai mikä se nyt onkaan, tämmöinen lisäosa, joka sitten on monesti se miekka. Mitäs sitten? Voi olla kuvausvänkäri, voi olla semmoinen, että sä oot niinku vänkäröimässä jossakin tapahtumassa. Varmaan löytyy semmoisia niin kuin, samanlaisia sanoja ehkä jostakin esim. Assemblyltä tai joltakin muilta jotakin, siis tämmöisiä. Mä en tiedä, onko ne siellä vänkäreitä vai miksi ne laskee ne, mutta se on ehkä sitä konikieltä kanssa. Voi olla vaan, että minä olen valokuvaaja, mutta sitten joku valokuvausvänkäri voisi olla yksi, mutta valokuvaaja voi olla ihan yksinään siellä semmoisena, että minä olen vain valokuvaaja. Mutta sä oot vänkäri, periaatteessa työntekijä, niin silloin sä oot vänkäri. No. Tai koni itsessään on, koska siis sekin tulee taas niin kuin convention, ja siitä tulee se lyhennekon, mikä on aina useimpien tapahtumien niin kuin loppuliitteenä, että on kummakon tai matsukon, niin sit sitä käytetään semmoisella, että tuuks sä koniin, tai lähdetäänkö konittaan, tai mitä näitä nyt on kaiken näköistä. Se taitaa muuten olla kaikissa näissä konitapahtumissa, niin se kon pitää olla sen lopussa. Sen menee pistänyt silmiin. Se on aika standardi joo. Sen tunnistaa. On. Ja Kotai Expo on jotakin tämmöisiä isompia, kun muutama, ainakin Kotai Expo on semmoinen, että kun se on semmoinen hallitapahtuma, eli se on erilaisissa puitteissa, mutta siellä on sitten ehkä semmoista, niin kuin he on panostanut semmoisen aktiiviohjelmaan sitten, että vähän niin kuin tämmöiset tapahtumat,
japanilaisen populaarikulttuurin tapahtumat, nekin kehittyy jatkuvasti. Eli vähän niin kuin se sanaasto ja miten ne tapahtumat sitten liikkuu, niin se menee myöskin sen tarpeen mukaan, että mitä harrastajat haluaa. Kotae, mä en ole Kotae niin puheessa, mä en vahingosta sen ihana, ei ole maksettu mainos, mutta Kotae niin tarkoittaa niin vastausta, koska oli ihan järkyttävästi ihmiset, varmaan koronan jälkeen oli kauhea tarve päästä tapahtumiin, ja kaikki niin kuin, esimerkiksi joku Desukonin liput sille möi jossakin, en mä tiedä, muutamassa minuutissa, ja kaikki mahdollisimmat serverit niin kaatuu, että ihmisillä oli hirveä tarve päästä tapahtumiin, niin sitten, että okei, no me vastataan tähän, että selkeästi tapahtumille on tarvetta, me aletaan järjestämään. Eli semmoinen niin kuin itse tein ja et kyllä säästänyt siinä mitään, mutta kuitenkin tämmöistä. Mikä on 3 suurinta cosplay-tapahtumaa Suomessa? No Desukon, mikä on mainittu tässä jo, joka järjestetään Lahdessa. Sekin on varmaan ollut jo sieltä 2000-luvun alusta. Se ei ehkä sille kooltaan ole suuri, mutta se on yksi semmoista ehkä tunnetuimpia. Ja se on hyvin tämmöinen oma tietty niin kuin semmoinen niin kuin kävijäkuntansa, joka on käynyt niin kuin ensimmäistä Desukonista lähtien. Mä sanon Drakon on ehkä niin kuin kooltaan. Joo. Sitten missä se on se? Drakon on Tampereella ja Desukon on Lahdessa. Mikä olisi sitten niin kuin 3. Niin, onko se tällä hetkellä Kotae Expo sitten nyt näin, niin kuin, vaikka se on ollut vaan muutaman vuoden, että ja sama on myös tuon Comic-Conin kanssa. Ja Comic-Conhan on siis vähän eri asia, koska se on semmoinen niin kuin muualla maailmassa oleva, jota käytetään siis niin kuin yleisesti, että jos on Amerikassa on Comic-Con ja sitten Saksassa on Comic-Con, että se on jo semmoinen vähän oma lajinsa se, mutta se on tällainen niin kuin kansainvälisesti isoin. On, ja on Ropeconia löytyy, että näitä löytyy se spesifisti tiettyihin eri mielenkiinnon kohteisiin Ropeconnosta. No nimestä kuuluu, että niin kuin roolipelaukseen, ja se on vissiin aika hyvän ikäinen tapahtuma, että semmoisia niin kuin kuuliaisia kävijöitä ja semmoisia, että joka vuosi pitää päästä Ropeconiin, tämmöistä porukkaa löytyy kanssa, että omastakin lähipiiristä. Että. Onko semmoinen tapahtuma, mikä kulkee niin kuin monessa niin kuin valtiossa, tarkoitan, niin kuin se puhutaan Amerikka ja... No Animecon on tietenkin se yleinen, sitä nyt ei Suomessa enää niinkään ole, että sehän oli se, mikä on ollut alun perin, Anime FinCon oli se, niin kuin, joka kiersi aika lailla, tai vähintäänkin oli tosi kauan pyöri, että ehkä Comic-Con on varmaan nyt tällä hetkellä se, joka pyörii niin kuin ympäri maailmaa. Ja muistaakseni ne on ihan lähtöisin Amerikasta, eli siis... Mä en tiedä sitä järjestäjäpuolta, se ei vissiin ole. Mä en tiedä, aikaisempi oli Pohjoismaista. Nyt on pikkusen semmoinen hankalaa ehkä, että mikä tämä nyt on tämä todellinen niin kuin, tämä lore tässä asiassa, että miten se menee, koska sekin semmoinen, että se ei välttämättä pohjaa siihen justiinsa niihin Amerikan, mutta ehkä se konsepti itsessään on sieltä Amerikoista, mutta Suomea on kieltänyt just FinCon, Animecon aikanaan on mennyt eri kaupungissa. Että FinConhan on edelleen olemassa, sitä järjestetään nykyään edelleen ja se on, mä oon ainakin ymmärtänyt, että se on aika lailla sitä, mitä se on ollut silloin alkuaikoina, eli silloin 2000-luvun alussa vai jopa aikaisemmin, kun sitä on järjestetty ensimmäisen kerran, niin se on ainakin. Ja se on myös semmoinen ehkä enemmän roolipelaamisen harrastajille nykyään. Tai sitten semmoinen niin kuin skifi-fantasiatyyppinen, että jos niin kuin sitten on vaikka Kotae Expo on nimenomaan enemmän anime-harrastajille ja Matsukon on enemmän anime-harrastajille, niin sitten FinCon on semmoinen niin kuin yleismaailmallinen, että sinne mahtuu kyllä sitten vaikka ne Star Wars-kossaajat, josta se tämä koko homma on lähtenyt aika lailla. Onko niinku, kun olette käynyt kosseissa niin enemmän kuin mie, niin onko sillä joku tietty tyyli, joka niinku on enemmän kuin mitä muualla Suomessa? Millä tavalla? Niin kuin puhuit Star Warsista. Että Star Wars-fanilla on oma paikka. Niin kuin Kossessa on joku tietty tyyli, mitä moni ruukaa tehdä, pukeutua siis. No ehkä se yleisin
jos puhutaan cosplaysta, niin yleisin genre on se semmoinen söpö koulutyttö tai taikatyttö genre, eli se juuri se semmoinen, niin kuin, mikä vaikka animesta tulee mieleen ensimmäisenä, eli se semmoinen niin kuin söpö, yleensä kuppikakku, muotoinen hame ja niin kuin kissankorvat, ja se on niin kuin ehkä semmoinen geneerinen, mikä niin kuin pyörii vuodesta toiseen. Niitä näkee aina tapahtumissa, en tiedä ehkä niin kuin, tai sitten vastapainona tämmöinen niin kuin perinteisesti pojille suunnattu anime, eli shonen anime-genre, missä on sitten niin kuin piikkitukkasia päähenkilöitä ja sitten jotkut, vaikka just ne mekka-robottiharniskat, ne on ehkä semmoisia, mitä niin kuin aina näkee, että jos niin kuin muuten vaikka joku trendi vaihtelee, että välillä on joku uusi sarja, joka on juuri ilmestynyt ja sitten siitä, niin kuin vaikka tämä K-pop Demon Hunters, joka ei ole siis anime, mutta siis joka tapauksessa kuuluu tähän niin kuin spektriin, niin sehän oli esimerkiksi semmoinen, että kun se ilmestyi, niin sitten tosi paljon ihmiset kossasi sitä tapahtumissa niitä hahmoja tai sitten ylipäänsä niin kuin K-pop-hahmot tai niin kuin nämä esiintyjät, mutta että siis tuossa nyt oli niin kuin muutama semmoinen, mitä niin kuin aina näkee, oli sitten niin kuin vuosi mikä tahansa tai tapahtuma mikä tahansa. Se menee hyvin trendejen mukaan, eli se, että niin kuin tietyt, vähän niin kuin Arkane on kanssa ollut mun mielestä semmoinen, mikä on näkynyt viime vuosina, mutta se menee aina tiettynä aaltoina, eli se, että tulee joku tietty sarja, se tulee suosittu, siinä on mielenkiintoisia pukuja, ihmiset innostuu, osa melkein ensimmäistä, niin kuin en mä tiedä, screen captureista alkaa tekemään jotakin niin kuin kossin puolikasta jo siinä vaiheessa ja melkein jo sormet saa automenossa kisaamaan niillä. Joo, sama on sitten myös niinku pelejen kanssa, että koska siis pelihän kuuluu myös hyvin vahvasti tähän cosplay-kulttuuriin, vaikka sitä ei ehkä aina niinku muisteta yleisessä keskustelussa, mutta siis pelithän on, että jos tulee vaikka niinku, julkaisijalta, että tässä on ensimmäiset kuvat meidän pelistä, että se on vaan se yksi semmoinen muutaman megapikselin kuva, niin sitten siitä joku innokkain tekemään sitten niinku sen pohjalta pukua. Se on tosi, että Mikkel on huomannut, niin Arkane on tosi suosittu ja toinen on se koulutyttö. Mutta kun puhutaan näin animesta, niin ihan mielenkiinnosta haluan kysyä, että mikä teillä on ollut ensimmäinen anime? Mulla se on ollut Dragon Ball. Mikä teillä? Mä sanoisin, että mikä ehkä, musta on Sailor Moon tai Inuyasha on ollut ehkä itsellä semmoisia, mitkä on, niin kuin, mitä on kattonut, ja Neon Genesis Evangelion. Nuo kolme on ehkä semmoisia, mitä on kattonut, että mä oon niinku tiedostanut jo, että se on anime. Jos menisi aivan niinku historiassa taaksepäin. Joo, niin 3-4-vuotinen, niin se on 4, mutta sillä se tiedetään, nyt me katson animea. Ehkä se on Sailor Moon. Mun täytyy varmaan sanoa, että Full Metal Alchemist, joka on siis alkoi tulemaan Sub-TV:llä joskus 2006, eli juuri about siihen samoihin aikoihin, kun mä sitten niin kuin tämän koko maailman löysin. Eli Full Metal Alchemist, se on kyllä siellä top 3 suosikkianimeissa myös edelleen. Tuli mieleen tästä Full Metal Alchemistista, että mie nyt muista. Mulla on kanssa mietin, että onko se Dragon Ball vai Full Metal, kumpi niistä tuli ekana Subille. Muistatko itse? Se on varmaan Dragon Ball Z, koska se on huomattavasti vanhempi. Onko se jopa 80-lukulainen? Mutta kun me ei olla vanhoja. Niin. Niin. Se on vähän niin kuin Friendit, että se vaan niin kuin pyörii ikuisesti telkkarissa. Ei. Kyllä se on varmaan Dragon Ball, vaikka en itse sitä, tai kyllähän sitä tuli katsottua, mutta tämä on ollut sitä aikaa ennen kuin tiesi, että mitä se anime ylipäänsä on, vähän niin kuin Sailor Moon. Joo, kyllä se itselläkin niin kuin, ei enää tule katsottua, mutta silloin tuli katsottua nuorempana. Ja Sailor Moon tuli Sub-TV:ltä ruotsiksi. Se oli ruotsidupattu. Mä katsoin sitä ruotsiksi ja mä oon vielä VHS:lle sitä niin kuin nauhoittanut ja katsonut niitä VHS-kasetteja, että nyt mennään niin kuin historiassa silleen, että... No et ole ainoa VHS-nauhoittaja, että täällä on toinen. Niin, siellä. Oi, että sitä on vanha. Mutta niin kuin tuo Full Metal, niin siinä oli jotakin semmoista, olihan Dragon Ballkin, mutta Full Metal, siinä jotenkin niin kuin kiinnostumaan, kun se oli aivan erilaista se. Että minusta on siistiä animessa tosi paljon, että sinä voit niillä hahmoilla, sinä voit vaan niin kuin, sikuulit. Voit tehdä niillä mitä sinä haluat. Se on niin kuin hienoa, että niin kuin tämmöisissä elokuvissa, niin siinä on aika lailla semmoinen tietty
semmoinen käsikirjoitus menee. Mutta animesta se on hieno, kun voi yhdessä jaksossa voi olla, niin kuin katsoja voi kokea niin kuin sen surun, innon ja ilon yhtä. Se on minusta kaikista mahtavinta animessa. Se pystytään tehdä, mutta niin kuin TV-sarjassa sitä ei. Aika harvoin joo. Kuulostaa niin kuin esimerkiksi, kun Attack on Titan on ehkä kanssa ollut semmoinen, että mikä on monelle semmoinen niin kuin porttihuumeen niin kuin animeen semmoinen, että niin kuin ihmiset on sellainen, että joo, että sä et katso animea, mutta katsopa tämä semmoinen niin kuin. Ja Death Note on vissiin ollut kanssa, että moni tietää Death Noten, mutta ei välttämättä katso hirveästi animea. Miten Ilona, mikä olisi sulla semmoinen sarja, mikä olisi niin kuin portti? Tuolta tuli jo 1 portti. No toi Death Note oli kieltämättä aika hyvä, että koska se ei noudata semmoisia niin tyypillisiä anime-tyyppejä, mitä siis tietää, että mitä niin kuin animessa yleensä on semmoisia tiettyjä elementtejä, niin kuin jotain tosi höpöjä naamoja tai sahahampaita ja mitä kaikkea semmoisia tosi hullunkurisia naamoja, että siinä mielessä joo sanoisin Death Note tai sitten varmaan se Attack on Titan olisi varmaan, että sitten ehkä sen jälkeen voisi siirtyä sinne Fullmetal Alchemistiin, koska se on semmoisella välirajalla, että semmoista vakavaa. Että ehkä sitten jos haluaisi jotain kevyempää, niin mitä jos vaikka Dandadan? Koska sehän on semmoinen, siinä ehkä myös niin kuin, mä oon ymmärtänyt, että siinä myös parodioidaan vähän niin kuin animea, anime-arkkityyppejä, on paljon referenssejä niin kuin klassisiin animeihin, niin kuin johonkin Narutoon tai Dragon Ball Zihin, tai niin kuin, että se olisi semmoinen sitten ehkä, että ehkä ei ensimmäinen anime, mutta siis joo. Itsellä, mulla tulee ainakin, jos multa kysyy, että mikä on semmoinen anime, mitä kaikkeen pitäisi katsoa, niin mulla tulee ekana Berserk mieleen. Oletko katsonut? Mä oon katsonut se vanhemman. Se vanhempi on ainoa hyvä. Se on joo. Mä oon katsonut molemmat, mutta itsellä se on jäänyt hyvänä, mutta ehkä se on tosi semmoinen, se ehkä menee tämmöiseen fantasiaan tai semmoiseen länsimaisen niin kuin fantasia-faniin niin kuin semmoiseen suoneen ehkä iskee. Että joo, mä kyllä ymmärrän, että miten ihmiset on se tosi. No siis Studio Ghiblihän on totta kai siis, en mä tiedä. Jotenkin tuntuu, että jos länsimaalainen ihminen on niin kuin ylipäänsä tai ei anime-harrastaja, jos sillä on mikään käsitys, että mitä anime on, niin se on todennäköisesti nähnyt jonkun Hayao Miyazakin tai Studio Ghiblin elokuvan, että nehän on tietenkin, koska niissä on ehkä sekoitus sitä länsimaista helppoa samaistuttavuutta, mutta sitten sitä niin kuin japanilaista jotenkin, tai varsinkin Miyazakin sellaista niin kuin mielentilaa, että siinä voi niin kuin saada uuden kuvan. Että jos olet vaikka Disneyn katsoja, niin ehdottomasti Studio Ghibli. Ehkä se olisi niin kuin sitten se porttihuume. Niin. Miten kun teidän noita esityksiä on ollut, niin kopioitteko te jostakin aina semmoisia paloja? Vai voiko uutta enää keksiä sinänsä? Voi, mutta sekin riippuu ihan, jos puhuu meidän niin kuin yhdistyksen niin kuin hommista ja muista, niin meillä on usein se lähtee muutaman ihmisen ideasta, ehkä halusta tai joskus lähtee halusta toteuttaa tietynlaista vaikka taiteen muotoa, haluaa tehdä tanssityyppisen esityksen, haluaa toteuttaa musiikaalityyppisen esityksen, sitten se on, niin kuin, se on monisyinen vähän. Joskus pitää myöskin sitä Kill Your Darlings, että sulla on idea ja sä kuvittelet, että se lähtee lennolle ja sitten se ei vaan lähde lennolle ikinä, että joskus näinkin käy sitten. Niin joo, aina on niitä ikuisuusprojekteja, että hei nyt tehdään tästä sarjasta tämmöinen esitys ja sitten sitä aina niin kuin, se palaa joka vuosi sinne niin kuin ideointipöydälle, että miten se olisi tänä vuonna, että kokeillaanko nyt. Mutta joo, siis ehkä niin kuin, koska on valmis lähde, niin siitä on totta kai ehkä vähän helpompi myös lähteä vaan rakentamaan silleen, että meillä on esimerkiksi ollut myös niitä semmoisia, että tämä sarja, mitä jos se juonikin menisikin näin? Tai otetaan joku tietty pariskunta, että nämä ei ole oikeasti kaanonisti yhdessä, mitä jos ne olisikin? Jotain niin kuin tommosia, että kyllähän
siinä on aika monenlaista periaatteessa. No, taide ylipäänsä, että taivas on rajana. Vähän niin kuin, että sanoisi, että hei, että no teatteriesityksestä, no voiko tehdä enää uudenlaista oopperaa tästä asiasta? Eli koska se on taiteen muoto, eli periaatteessa jos ihmisen niin kuin luovuus on niin kuin rajana, niin ei oikeastaan. Ja sekin semmoinen, että osaa, jos ihan vaan niin yksilötasolla miettii, niin joko osaa lähtee musiikin inspiroimana, osa on tosi semmoinen, että ne kirjoittaa jonkun 5-sivuisen esseen jostakin hahmon, jostakin loreesta. Että tekee vähän niin kuin tämmöistä niin kuin fanfictionia, eli semmoista niin kuin se on joku aivan oma luova prosessi, mutta se on niin yksilöllistä, koska periaatteessa ollaan harrastajia. Kaikki ei ole vaikka teatterin ammattilaisia, ei ole teatterikouluja käyty, mutta toisaalta on sitten vaikka esiintymiskokemusta muuten ja tietää vaikka periaatteet, että miten luoda esitys lavalle. Sitä on monenlaista syntytarinaa. Ja tuosta taiteesta, taidetta, niin sitä oppii parhaiten niin tuommoista tanssimista ja esimerkiksi tuota valokuvaamista, niin parhaiten miten sitä oppii ainakin minusta, niin on tekemällä sitä. Ehdottomasti. Tuosta Oulun cosplaysta, niin kun te olette molemmat siinä, niin montako teitä on? Mä just tuossa muistelin, että 10 give or take, että olisiko joku 7 aika hyvä arvaus, nyt kun ei muista. Ehkä jos alkaisi nyt sormilla laskemaan, niin voisi olla silleen, tulisi se tarkka luku, mutta joo, pienehkö. Onko teillä mitään semmoisia niin kokoontumisia tai onko se niin suurin piirtein netissä puhutte ja sitten käyhän jotakin tekemässä? Tai? No siis, koska me ollaan rekisteröity yhdistys, niin meillähän tietenkin on sitten totta kai niin kuin lakisääteiset vuosikokoukset ja tällaiset. Ja sitten tarvittaessa hallituksen kokouksia, mutta kyllähän nyt tosiaan kun tänä keväänä on saatu uusi hallitus, niin meillä totta kai olisi vähän haaveissa, että saataisiin järkättyä jotain ihan vaikka tämmöistä niin kuin ei mitään määränpäätä hengailua, ihan vaan sen takia, että voidaan niin kuin jotenkin lisätä sitä yhteishenkeä vielä lisää, koska se vähän tuntuu, että se välillä tietenkin, koska ihmiset suuri osa meistä on töissä ja on puolisot ja perheet ja kaiken näköistä kissat ja koirat. Kissat ja koirat. niin. Mutta että, niin kuin, että pidetään niin kuin se into yllä. Sehän se on se tärkein. No jos mä olisin tämmöinen nuori kossaaja ja mulla kiinnostaisi niin kuin kossata tai liittyä tähän yhteisöön, niin miten minä saisin siitä yhteisöstä? Meillä on hyvin erilaisia vuosia toki. Se, että parhaimmiltaan pääsee tekemään jotakin itseä inspiroivaa esitystä ja mahdollista sitten totta kai myöskin ehkä sille vähän niin kuin tutustua näihin outoihin ihmisiin, joka tätä hommaa tekee. Että hyvin pienellä kynnyksellä myöskin pääsee tekemään monenlaista, jos on vain intoa ja paloa. Meillä saattaa tulla se, että no en mä uskalla oikein mitään. Että semmoisiakin on ollut, että tosi nuoria tai semmoisia arkoja, mutta sitten loppujen lopuksi on jotenkin niin kuin koulujutunut tuolla sitten mukana sitten siihen tekemiseen. Joo, eli siis ehkä niin kuin Oulun Cosplay ry:n semmoinen päätavoitteellinen juttu on se, että jos tulee uusi jäsen, joka ei välttämättä ehkä edes on vaikka nähnyt meidän esityksiä ja sitten ajatellut, että no mua kiinnostaisi hirveästi osallistua, mutta mä en tykkää tehdä vaikka ryhmäesiintymisiä tai mua ei kiinnosta vaikka juuri tämänhetkinen lähde, mistä alettaisiin tekemään, niin se on täysin mahdollista. Eli koska siis meillähän on yhdistyksen puolesta myös, on sitä rahoitusta, joka tulee osittain jäsenmaksun kautta, että kun sä maksat sen pienehkön summan jäsenmaksua, niin sä olet oikeutettu kaikkiin niihin yhdistyksen omaisuuteen. Meillä on muun muassa videokameraa, järjestelmäkameraa, oliko muista myös ihan kuvaustaustaa ja niin kuin kaiken tämmöistä esimerkiksi niin kuin työkaluja, että voit vaikka rakentaa niitä omia proppeja tai harniskoita tai muuta ja mitä näitä nyt kaiken näköisiä pikkutyökaluja meillä nyt oli, voisi tarkistaa niin kuin uudestaan, että mitä siellä meidän Excelissä oli, mutta joo, eli siis saa niin kuin pääsyn niihin lainauslistan kautta, että
hei, voisinko mä nyt lainata tätä kameraa vaikka siihen, että mä voin järkätä itse vaikkapa valokuvaseuran kanssa, jonka kanssa me tehdään myös yhteistyötä, niin järkätä fotoshootin, että saisin tästä mun uudesta kossista hienoja kuvia, jotka voi sitten laittaa vaikka photoshoot-kisaan seuraavaan koniin, niin sekin on täysin mahdollista. Eli siis tavoitehan olisi se, että toki niiden ryhmäesitysten lisäksi, mitä me ollaan tosi paljon tehty yhdistyksessä, niin olisi myös se, että rohkaistaan ihmisiä toteuttamaan niitä omia pienempiä tai isompia unelmia, mitä sitten on halunnut tehdä, mutta ei ole sitten vaikka juuri sen rahan puutteen takia pystynyt. Niin sitten pientä hintaa vastaan voi meidän yhdistyksen kautta sitten lähteä toteuttamaan sitä. On, ja esimerkiksi se, että teille lähti idea K-pop Demon Hunter-esityksestä, ja te loitte niin kuin, muutaman niin kuin kaverin kesken sen esityksen. Meidän yhdistys tarjosi tiloja, missä harjoitella, ja siitä otettiin videomateriaali meidän yhdistyksen kanavalle, ja se on vähän niin kuin, että esimerkiksi vaikka esiintymiseen, että se, että jos sulla on vaikka pienempi, niin sä, eikä sulla ole sitä niin kuin kaveria, mutta sulla on vähän niin kuin, että mahdollistetaan sen yksilön niin kuin intoa tehdä ja luoda asioita. Eli te pakotatte. Rohkaisemme. Ei mitään paineita. Teknisesti ei mitään niille pakko tehdä. Voi mennä hiljaiseksi jäseneksi, mutta on se vähän ehkä surullista. On kiva, jos tulee se yhteisön mukaan. Mitään ei ole pakko tehdä. Ja mielellään se tulee se oma tekemisen into sieltä omasta rinnasta. Ei mua innostaisi. Se on kaikista paras. Koska tämä on kuitenkin harrastus. Ja cosplay-kulttuuria, niin yksi asia, jos te saisitte muokata siitä, niin mitä te muokkaisitte? Niin kuin cosplayista. Niin kulttuurista. Varmaan tapahtumatkin menee siihen samaan. Aivan sama, niin kuin, että vaikka että siellä saa vaikka esimerkiksi kengätelässä enää kävellä. Ehkä semmoista, musta joskus ehkä on semmoista niin kuin, että nykyään on niin paljon niin kuin keinoja esimerkiksi päästä cosplayhin kiinni. On vaikka minkä näköisiä tutoriaaleja ja asioita ja on vähän niin kuin semmoisia niin kuin resursseja, mitä niin kuin käyttää enemmän kuin mitä omana aikana on ollut. Mutta kuitenkin semmoinen niin kuin, ehkä semmoinen avoimuus ja sallivuus semmoiseen niin kuin tekemiseen ja kokeilemiseen ja epäonnistumiseenkin olisi ehkä semmoinen, mitä itse toivoisin niin kuin nuorille harrastajille, että he olisivat niin ankaria ehkä, että joskus, koska just sosiaalinen media, kaikki TikTokit ja kaikki muut, ne luo semmoista painetta, sun pitää suoriutua, sun pitää tehdä, mutta lähtökohtaisesti cosplay tai esimerkiksi cosplay itsessäänkin on kuitenkin sua ittiä varten ja se on sun oman niin kuin luovuuden semmoinen väylä, eli se, että sä oot salliva itselle ja että se yhteisö tuki sitä sallivuutta ja semmoista lempeyttä sitä itseä kohtaan niissä luovissa projekteissa. Joo, että kun tosiaan juurikin tuon somen ja niin kuin ehkä tämä yhteiskunta yleisestikin nyt menee tosi poliittiseksi tämä homma, mutta siis kyllähän se tosi helposti ryhmä, mikä ikinä se nyt sitten onkaan, alkaa nostaa niitä paineita, jos niin kuin korostetaan jotain. Niin kuin vaikka juuri tämä aspekti, että cosplay on aina sitä, että sä asut alusta asti itse. Se ei ole todellakaan totta. Suurin osa harrastajista, niin kuin ainakin mun kokemuksen mukaan, on sellaisia, jotka käyttää niitä kirppareita, ostaa valmiiksi. Ja juurikin tämä, mitä Kaisa sanoi, eli tämmöinen sallivuus ja niiden se kokeilun ilo, koska tämä on tosiaan taidemuoto, tämä on kuitenkin, taivas on rajana, eli sä voit lähteä vaikka tekemään nimimerkillä kokemuksella, tein ensimmäisen armorini niin kuin pizzalaatikosta. Ja se on niin kuin, jostakin pitää aloittaa. Jos sä haluat aloittaa minkä tahansa harrastuksen, niin jostakin pitää aloittaa. Oli se sitten niin kuin, kuinka kämänen tahansa se puku, mutta se on sun ensimmäinen luomus ja niin kuin sen niin kuin ensimmäinen askel siihen harrastukseen. Eli siis pidetään, niin ehkä niin kuin yritetään pitää sitä rimaa aika alhaalla. Ehkä se on semmoinen niin kuin muistutus kaikille tässä yhteisössä ja kaikissa yhteisöissä, että muistetaan, että jokainen on ensikertalainen kaikessa. Ei tarvitse osata.
minäkään en osaa varmaan puoliakaan asioista, vaikka minä olen tätä 10-15 vuotta harrastanut, että en todellakaan tiedä kaikkia niin kuin niksejä, että millä saa täydellisen propia aikaiseksi, ja se on ok, koska meitä on erilaisia harrastajia. Se on käänteinen puoli tuossa netissä, niin kuin TikTokissa varsinkin, ja Facebook-puskaradiot. Jos kysyt jotakin, niin tulee heti. Kyllä. Että minusta on tosi tärkeää, että niin kuin varsinkin taide, niin sitä kannattaa ottaa kuva itselle, eikä lopettaa siihen, vaan sitten menet eteenpäin ja otat taas kuvan. Olkoon vaikka kossihahmo. Ja on mukava katsoa omaa kehitystä, että siellä noissa asioissa niin kuin kehittynyt. Itse tehnyt sitä valokuvauksen kanssa. Mulla on siellä tiettyjä kuvia, minä tiedän, milloin mitäkin oppinut missäkin kohtaa. Mukava seurata sitä omaa kehitystä. Mutta se, että se toisen lyttääminen, niin se on kyllä aika ikävää. Rakentavaa palautetta saa aina antaa, jos toinen haluaa. Mutta jos ei halua antaa, saa sitä, niin silloin sitä ei saa minusta antaa. Se on minun mielipide ainakin. On niin semmoinen jotenkin niin kuin, että esimerkiksi jos sä alat cosplay-harrastajaksi, sun ei tarvitse olla influenssari. Sä voit edelleenkin tehdä siellä sun niin kuin parvekkeen niin kuin nurkassa sitä sun omaa kossia niin pitkään kuin sä itse haluat. Sun ei tarvitse, niin kuin periaatteessa joillekin on vaikka kossareilla on vaikka tutkinto jostakin muotoilusta tai ompelusta tai jostakin hitsaushommista tai muista, mutta sun ei tarvitse olla professionaali siellä, että sä voit harrastaa. Ja on ihan mielettömiä myöskin siis pukuilijoita, jotka on itse oppineita. Ne on vaan siis kokeillut, erehtynyt ja tehnyt eteenpäin ja tehnyt sitä niin kuin, omaa luovaa niin kuin, prosessia eteenpäin. Ja ei tarvitse lähteä sieltä omasta makuuhuoneesta mihinkään, jos se ei tunnu mukavalle. Että on paljon semmoisiakin harrastajia, jotka harrastaa ihan vaan sillä, että ne rakentaa niitä kosseja itsekseen, eikä edes lähde mihinkään tapahtumiin. Niitäkin on. Eli ihan niin kuin oman kuitenkin siellä mukavuusalueen sisäpuolella saa olla. Se on ihan ja siistiä kokeilla ja koetella. Esimerkiksi Matsukonissa on tämmöinen niin kuin cosplay catwalk-konsepti, missä ei tuomaroida, ei mitään niin kuin, siis semmoista niin kuin, kukaan ei katso sua niin kuin päästä varpaasi, että okei, sun pisteytys on tämä ja tämä, vaan se, että sä voit mennä näyttämään se sun puun lavalla. Jos sulla on just tässä, että mulla on hinku päästä lavalle, niin cosplay catwalkissa sä pääset lavalle, sä menet näyttämään puun, poseeraat ja lähet pois. Ja semmoistakin, että pitää olla niitä pienen kynnyksen asioita, tehdä juttuja. Että jos sulla onkin into, että mä menin tapahtumaan ja mä olin yksi ja mä nyt toisaalta haluaisin niin kuin tehdä, mä haluaisin jotenkin näyttää tätä pukua, niin esimerkiksi joissakin tapahtumissa voi olla vastaavia konsepteja, missä niin kuin, ja kaikki ei tykkää. Esimerkiksi jos sä pukuilet, sun ei tarvi myöskään kisata. Sun ei tarvi kisata, ei ole pakko. Joo, ja sitten niin kuin, se on hyvä, että järjestetään tuommoisia niin kuin lavalle menemisiä ja puhuskelua, kun minä olen sitä mieltä, että semmoista ihmistä ei ole olemassa, jolla se ensimmäinen kerta oksettaa tai pelottaa aivan helkutista, että pitää mennä lavalle, että sinua katsotte ja sinun pitää vielä puhuakin siellä. Että sitä ei saa sitä pelkoa pois, kun tekemällä oikeastikaan. On, ja esimerkiksi tapahtumissa on aivan ihania vapaaehtoisia ja semmoisia, jotka niin kuin, vaikka siellä cosplay-takahuoneessa sitten ennen lavalle menoa, niin katsoo, että siellä ei ole ihan valkoinen naama. Että jos joku näyttää siltä, niin just, että hei, otapa banaania naamaa. Että oikeasti pidetään huolta, eli että vähän se yhteisö kannattelee. Ja tapahtumissa on parasta just ehkä se yhteisö, koska sekin semmoinen, että siellä on parhaimmiltaan se, että vanhempi sukupolvi katsoo nuoremman sukupolven perään. Että sitäkin. On, ja se on hauska, kun mehän olemme niin kuin nuoria sukupolveja vielä, niin me katsomme niitä meidän nuorempia. Niin joku hauska nähdä, että niinku siellä niinku harrastunut jotakin hommaa joku useamman vuoden, sitten tulee joku nuori, niin se vetää paremmin sen. Aina löytyy mukavaa, että joku nuoret, se on aika siistiä sinänsä nähdä, että niinku jollakin on vain se lahja johonkin toimintaan. Miten pelaatteko te? No mä pelaan ainakin jonkun verran. Tai mä oon pelaajana semmoinen, että meillä oli lapsena, meillä oli PS1 ja sitten tietokone PC ja sitten meni varmaan 20 vuotta ja sitten 2020, eli juuri tässä niin kuin korona-aikana, niin
mä sain mahdollisuuden ostaa käytetyn PS4 ja siitä on sitten lähtenyt. Eli nyt niin kuin viimeiset 6 vuotta on tullut pelattua silleen suht aktiivisesti enimmäkseen pleikkarilla, koska joku siinä on jonkun verran myös PC-pelejä. Top 3 peliä. No kyllä se on Ghost of Tsushima, Ghost of Yote on tällä hetkellä, jotka on siis tämmöisiä avoimen maailman tappelutoimintaa, seikkailupelejä. Suosittelen lämpimästi jokaiselle. Sitten tämmöinen matalamman kynnyksen, tämmöinen, onko se niinku 2,5D, tämmöinen platforme, eli tasohyppely, eli Unravel, joka on siis tämmöinen käytännössä lankakerästä syntynyt ukkeli, jolla sä pelaat. Tosi viehättävä. Mä oon ehkä enemmän PC-pelaaja sen verran, mitä mä pelaan. Mulla riippuu ihan elämän vaiheesta, että jaksanko mä keskittyä pelaamiseen, koska mua sitten stressaa, koska mä helposti sitä on vähän niin kuin, että ottaa uuden pelihomman ja sitten unohtaa täysin, että miten ne kontrollit edes meni. Mutta mulla on siis Pleikka 2 ja sitten GameCube, että mulla on pari tämmöistä vähän retrokonsolia. Mä aika harvoin pelaan, mutta sitten joskus kun pelaan, niin pelaan enimmäkseen ehkä koneella. Omia suosikkeja on Yakuza-pelisarja ja sitten on semmoinen kuin Mad Father ja Ib, semmoisia pikselipelejä, mitkä ei ole kovin niin kuin pitkiä pelejä, mutta ne on semmoista juoneellisesti rikkaita. Mä en kestä kauhua muuta, mutta se on pikselikauhua, niin mä kestän sen. Eli että ne pööpööt siellä ei ole niin liikaa mulle, eikä mikään hyppää naamalle sitten. Joo, ei lähde Resident Evil kyllä itsellä. Eikö Silent Hill niin sehän on... Mulla on lainassa mun serkulta, se on ollut siellä 1 000 000 vuotta, siis joku Resident Evil, mutta en ole saanut itteni. Mä oon yrittänyt, ei, siis mä vaan pissihousuun semmoisessa hommissa. Jos joku on niinku semmoinen oikein semmoinen, haluaa pööpöö-hommia, niin Amnesia on semmoinen. Mä oon kokeillut, se oli liikaa mulla, mutta mulla on se siis koneella. Mä oon, ei. Se on hyvä, kun sit voit tietää, että se pööpöö, niin se vaihtelee niitä paikkoja. Se ei ole aina saman nurkan takana pööpöilemässä. Jee, vähän niin kuin elämässä, ihanaa. Tulee aina joku ja lööpii halolla päähän. Niin, semmoista se on joskus. Oi kauhistus. Mikä on mieleenpainuvuin kokemus? Tai cosplay-kokemus? Semmoinen, että semmoinen tunnetila ollut. Niinku, ihan sama missä vaiheessa niinku, cosplayhin liittyvä. Ei tarvitse olla tapahtuma tai ihan tämmöinen onnistuminen tai tämmöinen. Mieleenpainuvin. Jonka muistaa niinku 10 vuoden päästä tai 5 vuoden päästäkin. Teillä on ehkä World Cosplay Summit-voitto Dragonissa. Se oli itse asiassa mulle itsellä niin se sinne, sen karsintojen voittaminen oli isompi, ehkä semmoinen niin positiivisella mielellä kokemus, kun se itse Japanissa esiintyminen. Se oli tosi ihana. Dragonilla on aivan ihana lava. Ja Dragonin lava itseessä on semmoinen, mitä mä joskus mietin, että sinne pitää päästä takaisin. Ja itse asiassa sinne on luotu, nyt vähän lähtee aasisilta, mutta sinne on tullut semmoinen niin kuin suomalainen siis semmoinen kansainvälinen kisa, eli Suomessa järjestetään kansainvälinen kisa. On vaan silleen, wow, se on hyvää lavaa. Ja se on jotenkin jättänyt mulle semmoisen vaikutuksen, että sinne lavalle pitää päästä uudestaan. No ehkä semmoinen, mikä tulee ekana mieleen, on siis ensimmäinen Animecon siellä Jyväskylän kampuksella. Mulla oli ensimmäinen kossi päällä, se oli tosiaan Fullmetal Alchemistin silloisesta niin kuin julkaistusta elokuvasta Conquer of Shambhala, missä siis toinen päähenkilöistä, eli tämä nuorempi veli Alphonse on ihmismuodossa, kun yleensä hän on tämmöinen haarniska. Niin mulla oli se kossi päällä, me oltiin kavereiden kanssa siellä piha-alueella. Sitten joku samasta sarjasta kossaava, jota mä en siihen aikaan tunnistanut, koska mä olin mangassa vielä siinä vaiheessa, että mä en ollut päässyt sinne kohtaan. Niin hän tuli niinku, no melkeinpä hahmossa tuli niinku ihan pyyteettömästi vaan niinku mua kohti ja olikohan vielä, että niinku oikein halasi ja näin, vaikka me ei siis tunnettu mistään. Me oltiin täysin tuntemattomia ihmisiä toisilleemme, että niinku, ja sitten niinku selitti siitä, että voi, koska siis tämä hahmo oli siis niinku tämän
niin kuin ihastunut tähän mun hahmoon, niin se oli sitten semmoinen, että tuli niin kuin ihan pyyteettömästi siihen tilanteeseen. Ja, että ne on niin kuin semmoisia, mitkä aina hymyilyttää, kun niitä muistelee, että ihmiset voi vaan tulla täysin jotenkin pelottomasti niin kuin sun luo ja ottaa kontaktia ja niin kuin just vaikka niin kuin osoittaa semmoista läheisyyttä. Se oli jotenkin niin, kuulostaa kauhean juustoiselle nyt, kun sitä tälleen kuvailee sanallisesti, mutta siis ne on niitä semmoisia pieniä hetkiä, jotka niin kuin, ne jää aina mieleen. Ja totta kai, kun se oli vielä ensimmäinen tapahtuma, niin olihan se aika hieno, hauska kokemus. Oletteko ikinä saanut rahaa tai niin kuin, mitenkään sillä lailla voittanut rahapalkintoja? En rahapalkintoja, se on ehkä siis just tämmöinen lento paikasta toiseen on semmoinen palkinto, mitä mä oon itse saanut. Mä tiedän, että olisiko assemblyillä ja jollakin tämmöisellä tietyillä jossakin kisoissa voi nykyään olla rahapalkintoja puukilpailuissa, mutta se ei ehkä ole semmoinen ehkä ykkösjuttu, miten palkitaan. Niin yleensä ehkä jonkun lahjakortin voi saada Eurokankaaseen, että voit sitten ostaa seuraavaan kossiin materiaaleja. Oletko ikinä käynyt Japanissa? Mä oon käynyt 3. Mä oon käynyt kerran ihan vaan niin kuin lomamatkalla. Käytiin vanhempien kanssa ja kun tää oli juuri sitä semmoista aikaa, kun oli jotenkin ehkä kovimmillaan se Japanin harrastus käynnissä. Niin. Mikä on ollut semmoinen, molemmat olette käynyt Japanissa, minulla vielä kerennytkään, minun pitää käydä, niin mikä on ollut semmoinen yllätys siellä kulttuurisesti? No ehkä päällimmäinen on se, että kun yleensä on tottunut siihen, että no tämä voi nyt tulla sellaisen suusta, joka on matkustanut enemmän Euroopan maissa, jossa siis englannin kieli on yleensä semmoinen ollut jo tosi kauan semmoinen aika universaali kieli, mitä niin kuin yleensä edes jonkun verran ihmiset osaa, niin Japanissa ei kyllä pahemmin osata. En tiedä, mikä on tilanne tällä hetkellä, mutta noin niin kuin 2011, kun siellä on käynyt, niin se oli hyvinkin semmoista, vähän hämmentävää. Että se muisto, mikä meillä aina on se, että me oltiin tosi paljon eksyksissä. Ja sitten toinen oli se, että nämä on juuri näitä kulttuurillisia juttuja, mutta kun oli metrossa, niin yleensähän metrot ja bussit ja kaikki julkinen liikenne on semmoista, missä siis ihmiset normaalisti saattaa puhua puhelimeen ja mitä ikinä jutella vieruskaverin kanssa, niin siellä oltiin ihan hiljaa. Ihmiset oli puhelimellaan, ehkä pelas tai nukku tai luki kirjaa tai mitä ikinä. Siellä oltiin ihan hiljasta. Se oli aika jännä kokemus. Vielä yksi jatkokysymys tähän, niin oliko sillä semmoista öykkäröintiä, semmoista niinku juoppuneita ihmisiä ollenkaan? Vai oliko se niinku pelkkää puhasta koko ajan? No oma kokemus oli se, että se oli tosi siisti, niin kuin yleisilme oli koko ajan ja ihmiset oli juuri näin niin kuin stereotyyppisen pidättyväisiä, että niin kuin vaikka semmoinen, että kävelet kadulla ja yleensä ihmisten katse on maahan, koska siinä vaiheessa, jos ne nostaa katseen ja katsoo sua silmiin, eli siis ihan tuntematonta ihmistä, niin heidän reaktio on niin kuin tervehtiä. Se oli semmoinen hauska. Mä oon nähnyt toisaalta se myöskin sen, ehkä ei nyt öykkäröintipuolella, mutta semmoisia, että siinä vaiheessa, jos hirveän myöhään lähdet vaikka jostakin karaokesta, niin siellä makkaa ehkä jotakin sarariin menee ja siellä niinku kännissä ottamassa taksia, koska metro ei enää kulje tiettyä aikaa, niin sitten siellä sitten vähän makkailla, jos on aika kovassa kunnossa. Eli sitä on vähän niin kuin, että eikä semmoinen, niin kuin, varsinkin jos sinne lähtee, niin semmoinen avoimuus, että koska siinä on se stereotypia, että ollaan pidättyväisiä, ollaan hiljaisia, mutta siellä on kuitenkin sitä löytyy sitä niin kuin karaktääriä ja semmoista niin kuin, on tosi hyvä, että vähän niin kuin tutkii ja niin kuin ymmärtää sitä kulttuuria, kun sinne lähtee. Ja kieltä on ihan hyvä vähän osata. Jotenkin pärjää ehkä sillä englannilla, mutta mä sanoisin, että sulla on helpompi elämä, jos sä vähän osaat. Tai se on ihan niin kuin kohteliaista osata vieraassa maassa. Kiitos ja hei hei. Joo, siis kyllä voin sanoa tämän, että tämä on ihan niin kuin mihin tahansa maahan menee, niin se perussanojen osaaminen on aina niin kuin ehdottomasti semmoinen, mitä kannattaa harkita vakavasti, jos ei ole ihan pakollista. Jos ei nyt ole kielitaitoa, niin ei mitään hätää, että kyllä se englanti menee suurimmassa osassa, mihin ikinä maailmassa menee. Mutta joo, että jos
näin niin kuin eurooppalaisena menee vaikka Japanin kaltaiseen maahan, niin kuin kannattaa hieman tutustua siihen kulttuuriin. Ja vaikka just ihan peruskäytöstapoihin, että mitä siellä, koska se on hyvin erilainen. Minä kuuluu, että esimerkiksi jos joku antaa käyntikortin tai tämmöisen, että se pitää laittaa lompakko, että jos siellä laitat sen suoraan johonkin perstaskuun, niin se käypii päälle se kaveri sitten. En tiedä sitä päällekäymisestä, mutta joo, sillä on tietty etiketti. Eikä semmoinen, että japanilaiset kyllä tuntuu ainakin omakohtaisesta kokemuksesta, ne ehkä myönnyttyy semmoisen niin kuin turistin semmoisen vähän pööpöilyyn pikkusen paremmin, mutta toisaalta sitten, että jos haluaa olla kohtelias semmoinen niin kuin fiksu, että ehkä semmoinen niin huomioon ottavainen semmoinen, että ei kailuta keskellä katua ja siellä just siellä metrossa ja pienissä tiloissa aivan ja en mä tiedä. On kyllä vähän samanlainen kulttuuri kuin sinänsä Suomessa, että kun me nähdään turisti ja se tekee jotakin hullua, niin me vaan ajatellaan, että on turisti. Mahdollisesti. Ehkä semmoinen, vähän semmoinen, että jos sä teet, hyvä esimerkki oli siitä, kun me oltiin kulkemassa jossakin kadulla, ja sitten niin kuin suomalaisena yksi kaveri, se oli tölkki, se oli joku kaljatölkki, niin se pisti se vähän, niin kuin meillä on tämä panttisysteemi, mehän jätetään niin kuin tölkkejä sinne tänne, se laittoi semmoisen niin kuin, jonkun tämmöisen minkä liian roskiksen päälle sen, niin japanilainen tuli se, että se tuli niin kuin sanomaan, että et sä voi tehdä noin, et sä voi jättää niitä tuolleen. Eli ne joskus kyllä korjaa sitten sun käytöstä, jos sä käyttäyt heidän standardillaan huonosti. Että sitä saattaa sitä palauttaa tulla, mutta semmoista silleen ei sen pahemmin niin kuin röttylöity ainakaan tällä porukalla. Joo, tai vaikka semmoinen, että no tämä on niin kuin, ei Japani esimerkki, mutta siis Aasiamaa esimerkki, että esimerkiksi haukotteleminen yleisesti, miten sä yleensä haukottelet? No sä joko peität sun suun tai et, niin siellä se on semmoinen, että ehdottomasti haukottele peittäen suukädellä tai jollain muulla, koska se on epäkohteliasta näyttää sun sisuskaluja. Eli jos olet huomion kipeä, niin juna saa niin tulee katseita, terve, terve. Hyvä se. Ehkä se, että niin, sitä voi. Tällaisia pieniä asioita ehkä, mitä ei välttämättä tulisi ajatelleeksi. Niin. Onneksi tietotekniikka on mennyt niin hyvin. En ole ikinä testannut puhelimessa, mutta on semmoinen tulkikäänteen, niin sillä varmaan selviää kanssa. En tiedä miten, kun meidän murrehan on tosi vaikea kääntää. On, siis kyllä kuulemma, mä oon kuullut kanssa, että joku semmoista kääntäjäsovellukset, ei sun pitää katsoa, mitä jossakin, en mä tiedä, jonkun onikeripakkauksen takana lukee, niin se auttaa just se kääntäjäsovellukset. Hyvä, että puhelin toimii hyvin, niin siinä vaiheessa pärjäät aika hyvin. Ja eksyminen on ihan sallittua, kun lähtee sinne päin, että se kuuluu asiaan. Metrot on ihania siellä kaikki kulkee tosi säntillä, että siellä on, mä nautin isoissa kaupungissa metroilla kulkemassa, Japanissa myös. Joo, lähinnä se, koska se musiikki, se ei ole vaan plim plom, vaan sieltä kuuluu semmoinen kiva kappale, kun sä astut seuraavalle asemalle. Bling blong ja sitten näitä elämän pieniä asioita. No, jos joku haluaa käydä Japanissa, niin onko se Tokio se paikka? Sopii kyllä kaikkea. Riippuu varmaan keneltä kysyy. Kyllähän siellä kannattaa. Mä itse oltiin noin kuukausi, joista puolet oltiin Tokiossa ja puolet Osakassa ja sitten me käytiin päiväseltään Kiotossa. Että ne on varmaan se, että ne on semmoiset peruspaikat, mihin on turistin ehkä helppo ekana mennä. Mutta en tiedä sitten, miten vaikka sulla saat ehkä enemmän. Mä Nagoyasta mulla on aika pieni semmoinen slice. Se oli upea kanssa. Mä sanoisin, että jos sulla on kielitaitoa, niin tosi laajasti pystyy menemään. Mä en tiedä, miten esimerkiksi jotakin tämmöisiä niin kuin vaikka metroasemilla, että lukeeko siellä kanjeilla vai sitten onko siellä se vähän niin kuin se länsimaisesti kirjoittu kanssa, että miten on vaikka Osakassa tai muualla. Tokiossa tuntuu, että aika hyvin, että sä pystyt navigoimaan itse siellä aika hyvin tämmöinen vähän ummikkonakin ehkä, mutta eikä semmoista asiat voisi ottaa huomioon. Ehkä se Tokio voi olla ihan hyvä, mutta mä sanoisin, että kun Tokiossakin on eri osia, siellä on tiettyjä kaupunginosia, niin ei jumitu pelkästään Shinjukuun tai Asakusaan tai johonkin tämmöiseen niin kuin tiettyihin. Asakusa oli itse asiassa vähän rauhallisin, mutta ei tiettyihin. Siellä on paljon nähtävää ja paljon erilaisia paikkoja, että ei pyöri ihan siinä kaikessa ytimessä pelkästään, vaan vähän seikkailee ja näkee erilaisia kaupunginosia. Taitaa päteä niin kuin matkustamiseen yleensä, että jos haluat niin kuin saada semmoisen ehkä seikkailu hyvän, hauskan kokemuksen, niin lähde vähän vaeltelemaan ja eksy välillä.
pienet ilot tämmöiset eksymiseksi. Ja sitten, niin, ei siellä varmaan autolla kannata liikkua. Ei varmaan. Se on vähän niin kuin sama kuin mä oon käynyt myös Vietnamista, niin siellä autojen elämä on kyllä varmaan aika Hardcore. Niin, suoraan sanoen aika helvettiä. Onko siellä skootterikuntaa? Se on skootterikuntaa nimenomaan, että siellä saa kyllä, se vähän kuin olisi, en mä tiedä, Oulussa, että jalankulkija-elämä voi olla vähän riskaapelia välillä. Tämä on meillä skuutit täällä. Nimenomaan. Sitten teille semmoinen kysymys, että onko nämä oululainen? Joo. Kyllä. Lähtöisinkin. Kyllä. Oulusta kyllä. Okei. Kiitoksia teille molemmille. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos, kun kuuntelit podcastin. Seuraavia jaksoja on myös tulossa. Ollaan kuulolla ja katellaan.